löysin kokonaisen Kelan kohtauksia, joita ei laittu leffaan. Haluatteko nähdä? Katsotaan! Klaffi! Poikki! Kuka ton tänne päästi? Kyllä! Turvamiehet! Olkaa hyvä! Elokuvan teko on kovaa työtä, eikö kaikki me aina suunnitelmien mukaan? Esimerkiksi... Voiks ton leikata? Tää kohtaus kuvattiin heti lounaan jälkeen. Terve, pikkuveli! Okei, poikki, tosi hyvä! Lappi. Ja kaikki valmiina? Hei, se en ollut mä! Olkaa hyvä! Poikki, laama pakittaa! Kamerakää. Ja nyt mammutti! Sori! Nostaisko joku pennu? Onko se kunnossa? Lappi. Ei hätää! Hyppää! Hei, mitä sun unohtuu? Jännittääkö? No vähän. Eiks näytä kyhyvältä? Ja ole hyvä! Otetaan vielä kerran. No niin, palo heitä uudestaan! Enohilla ei ollut todellakaan hyvä päivä. Klaffi. Siellä on askelmerkki. Ai sori, taas mä sekosin. Olkaa hyvä. Anna rakkauden johdattaa sinua. Ja viimein olet mies. Sitten saat kunnuu. Mitäs nyt tehdään? No kun me vähän innostutte. Kamera käy. Kenai! Jollain tois alkaa kesäloma. Käy. Ton jälkeen oli huono ovella. Vaikka kaikki, niin jatketaan. Klaffi. Myönnetään, se olin minä. Hei, toi pidetään. Olkaa hyvä. Pidä kiinni! Mennä! Mennä nyt! Puvustaja tänne. Oho. Tästä mennään vieläkin painajaisia. Klaffi, niin ihan vaan kevyesti tänään. Poikki, uudestaan. Kerran vielä. Oh. Ei enää. Kiitti kaikille!